Eduskunnan kirjastossahan on vuodesta 1988 lähtien ylläpidetty veteraanikansanedustajien muistitietoarkistoa, joka siis koostuu tällä hetkellä yli 400 suomalaisen veteraanikansanedustajan pitkästä, puhutaan keskimäärin noin 6-tuntisista, eli melkein 200-sivuisista elämänkerrallisista haastatteluista, joita tuotetaan tutkimuskäyttöön, joita luvanvaraisesti pystyy täältä hankkimaan. Se on ainutlaatuinen aineisto maailmassa. Poliitikkojen muistitietoa on kerätty, mutta ei missään koskaan samassa laajuudessa ja yhtä systemaattisesti kuin Suomessa. Että se on sellainen resurssi, mistä mä luulen todella moni suomalainen politiikan tutkija hyötyisi, mutta ei välttämättä ole tietoinen. Kannattaa käydä tsekkaamassa. Löytyy eduskunnan kirjaston nettisivuilta kaikki tiedot, miten tilataan ja näin poispäin.